Terve. Terveisiä täältä Norjan huikeasta maisemista. Me on tämä viikko oltu lomalla täällä. Mä oon mun siskon ja tyttären kanssa ja siskon pojan kanssa reissunut täällä pohjoisessa ennen kävelyyn lähtöä. Rentoutunut, lomaillut, ulkoillut. Laitettu hyvää ruokaa ja nautittu hyvästä seurasta. Ja nyt kävely on enää 2 päivää aikaa kävelyn starttiin, että mä lähden kävelemään Nuorgamista Helsinkiin. Alkumatkan mun kaverina kävelee mun sisko ja ei tarvitse kärryä vielä vetää perässä. Ihan hyvä. Tänään mä ajattelin puhua sitkeydestä ja unelmien tavoittelemisesta. Mä oon esimerkiksi monta vuotta, ehkä vuosikymmeniä haaveillut tällaisesta, että mä lähtisin kävelemään tai kulkemaan jollakin tavalla pitkin Suomea, ehkä jopa pitkin maailmaa, mutta aloitetaan nyt Suomesta. Suomessa on paljon hienoja paikkoja ja kaunis luonto, jota ihailla. Siksipä Suomessa on hyvä kulkea kesää. Viimeiset vuodet on olleet kovin työntäyteisiä, mutta ovat olleet myös toki perhe-elämän täyteisiä. Niinpä mä oon lykännyt tätä haaveen unelman toteuttamista aina vuosi vuodelta. Sitten mä totesin, että mä en enää nuorru. Jos mä haluan toteuttaa näitä unelmia, niin mun täytyy tehdä sitä nyt. Ihan niin kuin mä ajattelin silloin 12 vuotta sitten, kun mä ostin sen vanhan koulun ja mä olin yksinhuoltaja, että jos mä en toteuta sitä unelmaa siinä kohtaa, niin se jää toteuttaa. Tämä on samanlainen. Ja me ollaan asuttu jo 12 vuotta siinä mun unelmien paikassa. Mä oon saanut elää semmoista elämää, mistä mä oon uneksinut, toivonut. Mitä mä oon toivonut, mistä mä oon haaveillut. Ja nyt on aika toteuttaa seuraavia haaveita. Musta on hauskaa, täällä somessa tulee monenlaisia kommentteja siitä, että matkaan liittyen, että pystynkö mä kävelemään vai enkö mä pysty. Osa kommentoijista tsemppaa mua ja osa sanoo, että et sä pysty. Että miten sä mukaan pystyt tuohon. Ja sitten mä itse asiassa jäin pohtimaan, että mitä me kuullaan ja kuunnellaan meidän ympärillä olevien ihmisten puheista. Minkälaiset vastaanottimet meillä on asioihin. Tätä me puhutaan paljon terapiahuoneessa, eli mitä me poimitaan, mitä me on totuttu kuulemaan meidän ympäriltä ja ottaa vastaan sitä myöten sitten. Ja mä huomasin itse, että varmaan ainakin viime vuodet, ehkä koko elämä on, kyllä siellä on ollut hyvin paljon semmoista kannustavaakin palautetta, koska mä huomaan, että sellainen lyttäävä palaute, että sä pysty, niin ei se oikeastaan saa aikaan mitään muuta kuin sen, että mä ajattelin, että no voi. Että harmi, että tällä ihmisellä nyt on tämmöinen asenne, että hän ei pysty toteuttamaan tätä, koska silloinhan se kertoo siitä sanojasta, että hän ei ole vielä kasvanut siihen mittaan, että hän pystyisi itse toteuttamaan omia haaveita ja unelmia. Ja tämä oli se, mitä mä itse asiassa ajattelin, että mä haluan muistuttaa kaikkia teitä katsojia, että me itse ollaan suurin rajoite meidän elämässä. Me voidaan uskoa siihen, että me pystytään tekemään asioita, tai sitten me voidaan ajatella, että me ei pystytä. Ja jos me ajatellaan, että me ei pystytä tekemään jotakin muutosta tai jotakin sellaista, mistä me haaveillaan tai etenään siihen suuntaan, mitä me elämältä toivotaan, niin eihän me sitten pystytä. Me ei tulla ottaneeksi sitä ensimmäistäkään askelta sen asian suuntaan. Mutta jos me ajatellaan, että me pystytään, jokainen askel vie silloin meitä lähemmäksi sitä tavoitetta ja unelmaa, mitä meillä on elämässä. Ja kyllä kannattaa olla tavoitteita, kannattaa olla unelmia ja kannattaa mennä niitä kohti.
Koska sillä tavalla elämästä tulee myös elämisen arvosta. Onhan elämä muutenkin elämisen arvosta. Mutta se, että voi tuntea joka päivä elämänsä sellaista elämää, mitä haluaisikin elää, niin oikeastaan se, että me silloin käytetään meidän elämä viisaasti. Me ei tiedä meidän elämän pituutta, eikä me tarvitsekaan tietää, mutta jos me eletään joka päivä sillä tavalla, miten me halutaan elää, tai ainakin siihen suuntaan viedään meitä elämään, mitä me toivotaan meidän elämältä, niin silloin elämä on elämisen arvosta. Mutta jos me jäädään odottamaan sitä päivää, sitten kun on näin, niin sitten mä voin elää sitä mun unelmien elämää, niin se unelmien elämä voi jäädä elämättä. Ja sen takia mä kannustan sua, tavoittele sun unelmia, mieti sun unelmia jo tänään. Ja sitten sä voit ottaa askelia niitä kohti. Ja sitten kun me ollaan vanhoja tai sitten kun me ollaan kuolinvuoteella, niin me voidaan sanoa, että mä ainakin elin. Mä elin semmoista elämää, johon mä oon tyytyväinen. Ja sitten voidaan myös poistua ikään kuin elämästä kyllänsä saaneina täältä elämästä. Mutta ennen sitä, että me elettäisiin. Että me ei vaan ootella sitä päivää sitten kun on jotakin ja sitten me aletaan elämään. Eletään tänään, tehdään niitä asioita, mitkä tuo hyvää mieltä tänään, hyvinvointia. Ja sitten on mukava elää tässä päivässä. Mäpä näytän, mä menin tuonne rantaan istumaan. Tässä on, ja oli ihana tuulensuojainen kohta. Ja ajattelin, että tässä on hyvä puhua. Nyt mä menen tuonne lähemmäs rantaan ja otan lisää video siellä. Ja tuossa kalliolla mun edessä istuu pikku lintu laulelemassa. Se ehkä 3-5 metriä se laulaa tuossa kalliolla. Tämä on semmoinen maisema, jossa mä viihdyn. Ja tänne mä oon kaivannut vuosikymmeniä takaisin. Mä olin lukioaikaan, lukion ensimmäisen vuoden jälkeen Norjassa, pohjoisessa Norjassa kalatehtaalla töissä. Ja se oli aivan ihana kesä. Siellä me kuljeskeltiin sitten, oli mun vanhempi sisko ja yksi meidän ystävä ja me sitten vapaa-aikana kuljeskeltiin sitten siellä Norjan tuntureissa ja ihmeteltiin paikallista luontoa, mutta saatiin myös tutustua ihan niin paikallisiin ihmisiin sitten. Ja sen jälkeen on jäänyt semmoinen ikävä näihin maisemiin. Ja viime kesä oli, tai syksy oli sitten semmoinen, että mä taas ajattelin samaan tapaan ikään kuin se talon ja tämän kävelyn kanssa, että jos mä en nyt vaan toteuta tätä mun haavetta, unelmaa, että mä lähden käymään pohjoisessa Norjassa, niin se jää aina sitten kun elämään. Ja koska mä en halua elää sitten kun elämään, niin sitten mä itse asiassa hyppäsin autoon silloin sitten sappikivileikkauksen jälkeen, niin koska mä en voinut tehdä muuta kuin istua, niin mä sitten ajoin yksin pohjoisessa Norjassa ja ihmettelin näitä maisemia. Ja tämä on semmoinen maisema, missä itse asiassa mieli tyhjentyy. Tässä tulee valtavan pieni olo. Luonnonvoimat ja luonto on niin upea ja se luonnon vahvuus näkyy siinä, että itsensä tuntee hyvin pieneksi. Mikä on oikeastaan semmoinen hyvin, se kokemus tekee nöyräksi. Ja siinä mieli tyhjentyy sitten kaikkea tätä katsellessa. Ja samalla lailla tällä reissullakin sitten se, mitä kaipas, niin on semmoinen levollinen tunnelma, mitä tämä maisema tuo. Ja on ollut ihana kiertää täällä Pohjois-Norjassa, ulkoilla, levätä, nauttia. Ja se, mihin mä haluan rohkaista tällä videolla on, että eletään tänään, eletään nyt.
Toki mietitään tulevaisuutta myös eteenpäin, mutta tänään on se elämä, jota me eletään. Se ei ole huomenna, se ei ole eilen, vaan se on tänään ja tässä hetkessä. Ja tänään me voidaan tehdä niitä asioita, jotka vie meitä siihen huomiseen, mitä me halutaan elää. Nähdään taas ensi kerralla. Kiitos kun katsoit. Hei hei!